Tämä on hyvä hetki olla yhteiskuntahistorioitsija, iloitsi historioitsija Erik Hobsbawm vuonna 1971 klassikon asemaan nousseessa artikkelissaan From Social History to the History of Society. Hobsbawmin mukaan yhteiskuntahistorian tutkimus oli lähtenyt valtavaan nousuun 1950-luvulta lähtien. Sen omimpana alueena hän piti sosiaaliluokkien ja yhteiskunnallisten liikkeiden sekä erityisesti työväen ja muiden niin sanottujen tavallisten ihmisten historiaa. Tähän vähäväkisten, maanhiljaisten, alistettujen tai historian kirjoituksessa muuten unohdettujen joukkoon kuuluivat vielä tässä vaiheessa myös naiset ja erilaiset rodullistetut ryhmät. Heidän historiastaan oli tullut 1960- ja 70-lukujen vaihteessa uudella tavalla ajankohtaista länsimaisten yhteiskuntien demokratisoitumisen, kansalaisoikeustaistelun ja siirtomaavallan purkautumisen myötä. Kuten arvata saattaa, kaikkia historian tutkijoita tällainen tutkimuskentän laajentuminen ja moniarvoistuminen ei ilahduttanut. Esimerkistä käy Journal of Social History-lehdessä nimimerkillä Charles Phineas vuonna 1974 julkaistu satiirinen pilakirjoitus. Siinä nimimerkki parodioi varsin tunnistettavalla tavalla E.P. Thompsonin kaltaisten vasemmistolaisten sosiaalihistorioitsijoiden näkökulmia, argumentointitapaa ja kiinnostusta yhteiskunnallisesti alistettujen ryhmien historiaa kohtaan. Samalla nimimerkki tähysi kohti tulevaa. Hän totesi, että historioitsijat olivat nyt käyneet läpi työväenluokan, erilaiset etniset ryhmät ja viimeisimpänä naiset. Siksi he tarvitsivat itselleen uuden lelun. Nimimerkki mainitsi ironiseen sävyyn tällaisina lupaavina uusina muotiaiheina homoseksuaalien ja vasenkätisten historian. Hän rohkeni kuitenkin ehdottaa, niin röyhkeältä kuin se hänen mukansa kuulostikin, että seuraava muotivillitys yhteiskuntahistoriassa olisi eläinten historia. Olihan se kiistaton huipentuma historian tutkimukselle, jossa tutkija antoi äänen niille, jotka eivät kyenneet puhumaan itse omasta puolestaan. Jälkikäteen arvioiden nimimerkki Charles Phineaksen huoli historian tutkimuksen ajautumisesta eläimellisille sivupoluille oli kuitenkin ennenaikainen ja liioiteltu. Vaikka erilaiset yhteiskunnan unohdetut, alistetut, äänettömät tai vaiennetut ryhmät ja vähemmistöt yksi toisensa jälkeen saivatkin paikkansa historiassa, toisenlaiset eläimet ja eliöt pysyivät pitkään marginaalissa. Paradoksaalista kyllä, juuri yhteiskuntahistoria on näihin päiviin saakka osoittautunut erityisen vastustuskykyiseksi monilajisuuden haasteille. Historioitsija Miike Rosserin mukaan syynä tähän on yhteiskuntahistoriaan sisäänrakennettu ihmiskeskeisyys. Väite on äkkiseltään yllättävä. Onhan yhteiskuntahistoria alkuvaiheistaan lähtien sanoutunut irti metodologisesta individualismista, joka korostaa ihmisyksilöiden vapaiden valintojen merkitystä historian liikevoimana. Sen sijaan se on ollut kiinnostunut kollektiivisista ilmiöistä, sekä taloudellisista että sosiaalisista rakenteista, jotka usein näyttäytyvät ihmisten elämässä heidän toimintaansa rajoittavina esteinä ja pakkoina. Samanaikaisesti yhteiskuntahistorian emansipatorinen voima on kummunnut juuri tästä yliyksilöllisestä ulottuvuudesta. Yhteiskunnallisen muutoksen avainten on nähty piilevän siinä, että ihmiset tiedostavat nämä heidän olemistaan määräävät rakenteet ja muuttavat sitten itseään muuttamalla yhteiskunnan rakenteita. Näkemys on vapauttanut ihmiset deterministisestä rakenteiden rautahäkistä. Samalla se on kuitenkin rajannut yhteiskunnallisen toimijuuden vain ihmisille. Niinpä uuden sosiaalihistorian klassikot aina E.P. Thompsonista ja Erik Hobsbawmista lähtien ovat perustaneet käsityksensä yhteiskunnasta eksplisiittisesti ihmisen ja eläimen väliselle erolle. Hobsbawmin sanoin yhteiskuntahistoria on
ihmisyhteiskunnan historiaa, vastakohtana vaikkapa apinoiden ja muurahaisten yhteisöille. Tässä ihmisten valtakunnassa eläimet ja muut eliöt nähdään varsinaisen yhteiskunnan ulkopuolella olevina ihmisen toiminnan kohteina, sen sijaan, että ne ymmärrettäisiin ihmisten kanssatoimijoiksi ja aktiivisiksi osallisiksi historiallisen todellisuuden muotoutumisessa. Tällä hetkellä olemme kuitenkin entistä tietoisempia siitä, että todistamme maapallon ekosysteemin perustavanlaatuista ja nopeaa muutosta. Tiedämme esimerkiksi, että kiihtyvä maailmanlaajuinen lajikato uhkaa miljoonia luonnonvaraisia eläin- ja kasvilajeja, samaan aikaan kun tuotantoeläinten, etenkin sikojen ja lehmien, määrä lähestyy jo 60% kaikkien nisäkkäiden yhteenlasketusta eläinmassasta. Ei siis liene varsinainen ihme, että yhä useampi historioitsijakin on viime vuosina havahtunut kysymään, miten tähän tilanteeseen on tultu. Miten ihmisten, eläinten ja muun elonkirjon suhteet ovat historiallisesti rakentuneet juuri nykyisen kaltaisiksi. Tämän kysymyksen ratkaisemisessa yhteiskuntahistorialla on paljon annettavaa. Olemme tänä päivänä aiempaa tietoisempia kielenkäytön, käsitteiden ja kulttuurin merkityksestä historiassa. Mutta samanaikaisesti olemme edelleen ankkuroituneita materiaaliseen maailmaan ja makrotason taloudellis-sosiaalisiin rakenteisiin. Tältä pohjalta tutkimuksen lähtökohdaksi voidaan ottaa ihmisten, eläinten ja muiden eliöiden eletty vuorovaikutussuhde. Se puolestaan siirtää tutkimuksen fokuksen ihmisten ja toisenlajisten historian yhteen kietoutumiseen, historialliseen yhdessä muotoutumiseen sekä elettyihin ruumiillisiin käytäntöihin ja kokemuksiin. Tämä taas avaa historioitsijoille mahdollisuuden lukea lähteitä uudella tavalla vastakarvaan, materiaalisina jälkinä kohtaamisista, joissa kielelliset, kulttuuriset, sosiaaliset ja taloudelliset rakenteet sekä keskenään vuorovaikutuksessa toimivat ihmiset, eläimet ja eliöt ovat muuttaneet dialektisesti kaikki toinen toisiaan. Yhteiskuntahistoriallinen tutkimus eläintuotannon historiasta voi myös tuoda lisää nyansseja tämänhetkiseen keskusteluun, joka usein on epähistoriallista ja lukkiutunut varsin mustavalkoisiin asetelmiin. Tähän tehtävään yhteiskuntahistoria tarvitsee uudenlaisen käsityksen monilajisesta yhteiskunnasta ja monilajisesta historiasta. Siinä ihmisten kanssa toimijoiksi ymmärretään myös muut elolliset oliot ja lopulta koko elon kirjo. Tämä taas edellyttää loitontumista historialle tieteenalana ominaisesta ihmiskeskeisyydestä ja nöyrempää käsitystä siitä, mikä on ihmisen paikka monilajisessa maailmassa. Muutos ei ole helppo, eikä kaikin osin kenties järin miellyttäväkään. Eihän juuri mikään ryhmä historiassa ole luopunut vapaaehtoisesti etuoikeutetusta asemastaan. Siksi vaatimusta huomioida toisenlaisten eläinten ja eliöiden toimijuus ja osallisuus historiassa onkin verrattu siihen perinpohjaiseen muutokseen, jonka uuden sosiaalihistorian keskittyminen tavallisiin, unohdettuihin, vaiennettuihin ja marginalisoituihin ihmisryhmiin aiheutti 1960-luvulta lähtien. Jos historian tutkimuksella kuitenkin halutaan olevan merkitystä omassa ajassamme, historioitsijoiden on pystyttävä kriittisesti kyseenalaistamaan sitä, mikä nykyisyydessä vaikuttaa valmiiksi annetulta ja itsestään selvältä. Näin vältetään menneisyyden alistaminen nykyisille maailman ymmärtämisen tavoille, mutta samalla myös nykyisyys muuttuu avoimeksi ja muutettavissa olevaksi.